monta. Niin. No vittu kun tää on niin kuumas sitä. Se on liikaa. Kuinka paras tasajalla? Se menee väärää. Laskee sitä vähän. Tarvii nostaa ylös. Pistäkään se lauta kylje tai sillai pystyy asentoon. Niin. Siitä tulee sit jotain. Sit kannatat se siitä. Salat vaan kannattaa. Sä painat alas. Jompikumpi painaa alaspäin. Mikko? Mä oon vielä ainakin paikallaan. Jäämme se kokonaan tosta. Tästä pitää. Oot jo Sami se sorkkästi. No Samppa tulee sit. Ei, Mikko on luokan paras. Mikko on luokan paras sahaaja. Pidä eteenpäin. Lähtee jo. Ei tänne pitää repiä. Tois, se rikki. Joo. Vittu alas joku itit toki vielä. Saatana. Ai selvästi. Korjaa sen tää liikenteessä.